tilaa kanava ja juttuja riittää. Tämä on tie- ja vesirakennuslaitoksen ylläpitämä tie. Mitä sanoisitte, kun jonain päivänä huomaisitte, että valtion tien ylläpito kuuluukin teille, jos sattuisitte asumaan sen varrella? No sanotte, että eihän sellaista voi tapahtua. Kyllähän TVL edelleenkin auraa, suolaa, hiekottaa ja korjaa pahimmat urat. Minä näytän nyt, että juuri tällä tavalla saattaa käydä. Tässä on Haution paikallistie Asikkalan kunnan Viitailan kylässä. Se luovutettiin valtiolle vuonna 1965. Tie on erinomaisesti TVL:n ulottuvilla, sillä Padasjoen tiemestaripiirin autot käyvät kääntymässä tuossa kilometrin päässä, ja Lammin sekä Hollolan tiemestaripiirin ajoneuvot kulkevat tien ohi, ohittain sen kummastakin päästä. TVL päätti kuitenkin heittää tien hoidon sikseen. Jotta päätös ei herättäisi ennenaikaista vastustusta, tietä kutsuttiin Paakkolan paikallistieksi. Sellaista Viitailan kylän asukkaat eivät tunteneet, eivätkä siten osanneet pitää puoliansa. Ja näin tien hoitaminen sitten tulee yhteiskunnalle halvemmaksi. Viitailan kylän asukkaat pyhittävät lepopäivänsä tällä tavalla. On sunnuntai-aamu. Tää on kans hölmöläisten hommaa. Kilometrin päässä käy 3 autoa kääntymässä. Aura-autot ja sora-autot, ja silti ei tällaiselle tielle saada hiekkaa ollenkaan. Tällaista ei voi tapahtua kuin nyky-Suomessa hölmöläisten luvatussa maassa. On tää aikamoista työtä, kun meitä huijattiin ja lopetettiin tie tästä paikalta kokonaan. Kun tiestä käytettiin väärää tien nimikettä TVH, ei päästy valittamaan tästä aikanaan. Ja nyt joudutaan tekemään tällä lailla töitä, että pääsevät linja-autot kulkemaan ja muut isot autot ja koululaiset turvallisesti. Bussikuski kävi sanomassa yksi päivä, että linja-autovuorot loppuu, jos tietä ei saada soritettua ja soraa ei saada tänne tielle, kun tällä konstilla tai naapureen apuna traktoreita, että millä ajetaan ja lapiolla levitellään. On se kumma, ettei tällainen tie kuulu yhteiskunnan hoitoon, koska tämän tien varressa on posti, kauppa, kylän seppä, koulu, seurojen talo. Ja sitä paitsi tätä tietä käyttää linja-auto, kirjastoauto ja kaikki läpikulkuliikenne. 1,5 vuotta sitten kerroin, että oikeuden päätöksellä saa kaataa naapurin metsää, eikä siitä kiinni jäätyään tarvitse maksaa vahingonkorvausta. Silloin minulle sanottiin, että oikeudelle on tullut moka, että kyllä se hovissa muuttuu. Vaan eipä muuttunut. Päätös on mielestäni niin merkittävä, että tuo juttu kannattaa esittää uudestaan. Muistakaa sitä katsellessanne ja kuunnellessanne, että väärintekijä on se metsänomistaja, jonka metsä laittomasti tuhottiin. Oikeuden mielestä hänellä ei ole ollut perusteita vaatia korvausta, ja niinpä hän joutui maksamaan metsän tuhonneen yhtiön kulut. Tämä on nyt juttu siitä, miten Suomessa toimitaan suuremman oikeudella. Me seisomme teidän maallanne, eikö niin? Kyllä. Ja tuo takana oleva aukko, jossa ei ole puun puuta, siinä oli teidän metsää. Kyllä oli. Kuka se hakkasi? Suurfirma tuli miehineen ja sanoi, että tästä hakataan, ja hakkuumiehet sanoi, että me ollaan väärällä kappaleella, mutta työjohtajan käskystä tämä kappale piti hakata. No, mä olen lukenut nämä oikeudenkäyntipöytäkirjat, ja siinä selvästi hakkuumies todistaa, että hän huomautti, että te ollaan vieraalla maalla. Kyllä, kyllä näin on. Siinä oli semmoista siemenpuu metsää. Kyllä oli. Minkälaisen korvauksen te saitte siitä, että tämä teidän siemenpuu alueenne tuhottiin ilman, että te olitte minkäänlaista suostumusta siihen antanut? Oikeus tuomitti maanomistajan maksamaan kaikki omat oikeudenkäyntikulut ja tämän suuryhtiön oikeudenkäyntikulut. Se oli korvaus tästä alueelta. Maanomistaja joutuu vilut maksamaan, kun mennään ja hakataan vaan meitä. Tarjosiko tämä puutavarayhtiö missään vaiheessa teille korvausta? Tarjosi yksinkertaista hintoa huhtikuun loppuun asti. Eli sitä samaa hintaa, joka annetaan semmoiselle metsänomistajalle, joka sopimuskaupalla myy metsäänsä. Just näin on. Minkälaista hintaa te halusitte? Mä halusin kaksinkertaista hintaa sillä perusteella, että yleensä käytetään kaksinkertaista hintaa.
Mitä te nyt sitten saitte käteen? Ei Markkoakaan aiottunut korvausta. Saitteko pitää ne puut, jotka laittomasti kaadettiin? Se on meidän pihassani nähtävissä taapelissa, että se on, sanotaan noin 70% on pilalla sitä tavaraa. Se on sinistynyt. Se on sinistynyt ja homehtunut. Ja sitten osa on täällä metsässä propsipinoina vieläkin. Siellä niin tämän. On, kyllä. Teiltä jäi Pentti Huuskonen osa totuudesta nyt kertomatta. Ja jotta puutavarayhtiö ei pääsisi väittämään, että on totuutta väännelty, niin otetaan nyt tämäkin mukaan tähän. Nimittäin oikeudessa metsän laittomasti kaatanut yhtiö ilmoitti hoitaneensa tämän vahingon istuttamalla uutta metsää. Joo, ja nämä mä oon kaksi tainta nyt noukkinut monien joukosta tuolta teidän aukkopaikastanne. Milloinka nämä taimet tuottavat teille tukkipuuta? Kyllä tuskin ikkään. Tuskin ikkään tuottaa, että näistä puita tullut, kun on kuolleita taimia. Sillä 70% se on tuponsa. 70% on kuollut niistä istutetusta männyntaimista. Niin. Mitä tämä asia on teille opettanut? Se on opettanut sen, että joulukuusen kun ottaa toisen maalta, niin se on yhden joulukuusen kun ottaa, niin se on sakko. Ja kun kaksi ottaa, niin joutuu linnaan. Ja kun isokenkäinen varas vie 2 hehtaarilta puut, niin maa omistaja maksaa avio. Siis jos omat puut loppuvat, menkää kaatamaan naapurin metsästä. Nyt tämän periaatteen on hovioikeuskin vahvistanut. Mutta kaatakaa lähimmän 20 vuoden aikana. Nimittäin Suomen metsät ovat hyvää vauhtia tuhoutumassa. Metsät voivat hyvin enää metsäherrojen tilastoissa. Metsän tutkimuslaitoksen toimintakertomukseen vuodelle 1988 piti kirjoittaa näin. Eri puolilta maata otetuista neulasnäytteistä ei enää löytynyt nuorimmistakaan neulasista sellaisia, jotka olisivat olleet sisäiseltä rakenteeltaan terveitä. Tämän julkaiseminen olisi ollut kuitenkin kauhea asia. Sehän olisi kertonut totuuden. Niinpä kohta poistettiin ja Metsän tutkimuslaitos saattoi vakuuttaa, että Suomen metsät voivat paremmin kuin koskaan ennen. Se tietysti myönnetään, että myrkkyjä metsään sataa. Nykyisin on selvimmin osoitettavissa, että tämä pintaotsoni on täällä Jokioisilla ja muun muassa Sallan sätsissä niin päätekijä, mutta joukkoon mahtuu tuhansia eri yhdisteitä ja niistä ei kukaan tule ottamaan selvää. Näin sanoo maanviljelijä Matti Juhonsalo Jokioisilta. Hänellä ei ole tarvetta kulkea metsässä laput silmillä. Juhonsalon metsät nimittäin kuolevat, vaikka herrat Helsingissä kirjoittaisivat toimintakertomuksiinsa miten kauniita asioita tahansa. Tästä näemme, että tämä kuusi on jaksanut joskus kasvaakin. Vanhuus ei voi olla syynä, eikä kasvupaikkakaan ole muuttunut, mutta jostakin syystä kasvu on tyrehtynyt ja latva sykkeröitynyt. Metsän tutkimuslaitoksen mukaan metsien kasvu on edelleen kiihkeä ja metsä kasvaa paremmin kuin koskaan. Metsä kuitenkin näyttää aivan toisin. Tässä näemme yhden kuusen latvuksen, joka ei mitenkään poikkea normaali kuusen latvuksista, mitä nykyisin metsässä on. Tämä on kasvanut vuonna 1984 46 senttimetriä, 85 48 senttimetriä, 86 17 senttimetriä, 87, 5 senttimetriä, 88, 9 senttimetriä ja viime kesänä vain 3 senttimetriä. Tämän toteamiseen ei tarvita metrin mittaa kummempaa välinettä ja tässä ovat nämä kasvut näkyvissä tällä valkoisella palvilla. Kaikilla on se käsitys, mikä on tosiasia, että Suomi on pysynyt maailman kartalla puujalostusteollisuuden tuotteiden voimalla, niin mitä tapahtuu tulevaisuudessa? Jos ajatellaan 10-15 vuotta eteenpäin ja kasvu kehittyy tällä tapaa, raaka-ainetta ei riitä. Yksinkertaisesti metsistä ei ole talousmetsiksi. Varsinaista taloudellista tuottoa ei tule olemaan. Laskemme tämän yli 50% kasvun tyrehtymisen, niin
tarkoittaa sitä, että me olisimme myyneet jo 10 miljoonaa hehtaaria metsää. Se, että Suomi on seissyt puujaloilla, mutta ei, tuskinpa seisoo enää 15-20 vuoden päästä. Niin kauaksi aikaa on tätä raaka-ainetta tuolla metsässä, mikä ei nyt nopeammin tämä kuolema lähde liikenteeseen, niin jos sitä tuhoutuu runsaammin, niin teollisuus ei kykene käyttämään niitä. Se on niin kuin tyhjän panttina. Nämä metsäviisaat syyttelevät toisiaan. Mitä te sanotte tämmöisestä nahistelusta? Se on järjen köyhyyttä. Samoin on tämä turhaa tämä vetoaminen määrärahoihin. Minä en ole penniäkään saanut avustusta mihinkään mittauksiin. Olen kyennyt mittaamaan yli 1000 kuusen latvaa. Metsäntutkimuslaitoksella on 800 työntekijää. Siellä ei ole vielä kyetty havaitsemaan tätä. Päättäjät eivät pysty syyttämään ketään siitä, että heidät johdatettiin harhaan. Päättäjät vastaavat siitä, että käyttävät oikeita asiantuntijoita.